Roni Tuononen tänään 10-7 tappio Happeita vastaan. Miltä toi kotijoukkueen peli näytti tänään maalipuikkojen välistä katsottuna? No aika repaalasti se puolustus nyt on tällä hetkellä. En muuten hyökkäyspeli oli ihan ok ja viimeisteltiin ihan hyvällä tasolla, mutta toi puolustus, sitä pitää nyt jumpata aika paljon, että saadaan se vähän tiiviimmäksi. Olsen tällä kauden päästänyt aika paljon maaleja ottelua kohden, niin millä luvuilla luku voisi lähteä pienentämään sitten ensi pelejä ajatellen vielä? Millä keinoilla? Joo, se tiivis puolustuspelihän se on, että ei pääsisi tuon keskikaistalle vastustajan pelaajat koko ajan laukoon, niin sehän se on ykkösjuttu. Ensi viikonloppuna kriittinen peli Lasbia vastaan, niin millä TC lähdetään kaataa lahtelaisiin? No just sillä tiivillä puolustuksella, että ei voi antaa ilmaisia siinä suhteessa vastustajalle, että kun on niin kriittinen peli, että tarvitaan varmasti se 3 pistettä, että on niin kuin pakko puolustaa hyvin siinä pelissä. Yes, kiitoksia. Yes, kiitti. Harri Naumanen tänään 10-7 tappio Happeita vastaan kotona. Aika vauhdikas ottelu nähtiin, niin miten penkin takaa, miltä toi Olssin peli näytti? Joo, tuntuu, että aika heikko lähtö oli peli, että niin eka 10 minuuttia ehkä kun jopa ensimmäinen erä, vaikka johtoasemassa taidettiin ollakin, niin oli vielä aika heikko ja ehkä semmoista vähän lomilta paluu pelaamista, että parannettiin peli aikana koko ajan pallollista peliä ja puolustamistakin, mutta että niin ei riitä, kaveri oli tällä kertaa parempi ihan selkeästi. Aika mielenkiintoinen tilanne nähtiin tuossa ensimmäisessä erässä, kun Olssin ensimmäinen maali oli Kinnunen lauko maali sisään, mutta verkon läpi, niin oliko kukaan, joka valmennuksesta näki, että oli maali vai miten tämä haastopäätös tehtiin sitten? Kyllä meillä oli onneksi videot sillain penkin takana, että sieltä pystyttiin tarkistamaan, mutta että myöskin Kinnunen itse sanoi, että niin oli maali, että sillain oli luottavainen, että se kääntyy vielä. Ensi lauantaina teillä on aika kriittinen peli Lasbia vastaan Lahdessa, niin missä asioissa vielä pitää parantaa tähän otteluun verrattuna, että voidaan Lasbi päänä kautta? No se on ihan selkeä, että tuo puolustamisen tiiviys niin täytyy parantua. Ehkä tämän pelin aikana niin tapahtuikin, mutta että, niin pitää olla alusta lähtien. Että se ei. Mä uskon, että luonnollisestikin niin tästä taas kun päästään vähän rutiineihin, meillä on yleensä ollut näiden taukojen jälkeen aina ensimmäiset pelit vähän pikkusen hakemista, niin uskon, että sitä niin luonnollisesti lähdetään parantamaan tästä. Jälleen kerran nähtiin vähän erilainen kokoonpano tuohon viime pelikertaan verrattuna, niin millainen tilanne joukkueen sisällä tällä hetkellä noiden loukkautumisen ja sairastelujen suhteen? Joo, pikkusen vielä on vähän flunssaa ja sun muuta ilman, että se on vähän niin kuin koko Suomessa taitaa olla, että sitä kiertää nyt vähän joka puolelta, niin eikö tästä pikkuhiljaa saada terveeksi porukkaa, että niin suuri osa on ainakin jotakin sairastellut tässä jo joulukuun aikana ja eiköhän tässä tammikuun aikanakin päästä taas täydellä kokoonpanolla taas pelaamaan. Kiitoksia. Kiitos. Niko Laiti, tänään aika vauhdikkaiden vaiheiden jälkeen 10-7 voitto Happeille tänään Olssista, niin millainen tuo ottelu oli niin kuin Happeen näkökulmasta katsottuna? No kuten sanoit äsken, aika vauhdikasta peli oli ja peli virtaili aika paljon, mutta toki Happeen näkökulmasta niin saatiin 3 pistettä, niin ollaan siihen tyytyväisiä ja lähdetään kotireissulle. Teikäläinen itse iski hattu tempulisi tuohon otteluun, niin miten kuvailisit omaa suoritusta tänään? No, 3 maalia on aina hyvä suoritus, mutta päästettiin kanssa omiin meidän kenttä, niin siihen ei voi olla tyytyväinen, mutta onneksi saatiin naulattua tarpeeksi maaleja, niin voitettiin tänään. Aika kova voitto tänään, on sitten sarjataulukossa Klassikin ohi, ja ensi lauantaina vastassa TPS-sarjakärki, niin millä TC:llä lähdetään kaataan turkulaisjoukkuetta? No lähdetään pelaamaan ihan omaa peliä, mutta tästä kyllä pitää parantaa vielä, ja lähdetään katsoa vähän päivän kerralla, miten hyökätään Tepsin kimppuun. Kiitoksia. Kiitos. Tero Kotilainen vaiherikkaiden tilanteiden jälkeen, niin 10-7 voitto tänään Olssista Kastelimonitoimitalolla, niin miltä toi Happeen peli näytti valmentaja näkökulmassa katsottuna tänään? No, tärkeintä tietenkin, että saatiin tälle vuodelle ensimmäinen voitto heti ekasta pelistä, että sitä lähdettiin tänään hakemaan ja on tosi tyytyväinen siihen, että 10 tehtiin, se on hyvä määrä. Pikkusen siinä tuli matkan varrella heikkoa puolustamista meillä, mutta ei me kyllä missään vaiheessa panikoitu sen suhteen. Yrittiin vaan nostaa sitä omaa suorittamisen tasoa ja pystyttiin sitten tuohon viimeiseen erään vielä riittävästi nostamaan. Kahden jälkeen oli tosiaan aika tasasta, niin minkälainen
spiikkivalmennukset oli tuohon kolmanteen erään lähdettäessä, kun happi oli aika paljon vahvempi tuossa viimeisessä erässä? No ei, siis omaa suorittamista. Sitä on niitä asioita, mitä tässä ollaan jumpattu kauden aikana. Niitä terotettiin ja niitä peräänkuulutettiin. Oli kyllä vahva luotto siihen, että pystytään vielä nostamaan tasoa siitä, mitä oltiin kaksi erää. Ensi viikonloppuna aika kriittinen peli, sarjakärki Tepsiä vastaan teille, niin millä teeseillä lähdetään kaataa sarjakärkeä? No, varmaan aika pitkälle samanlaisilla teeseillä, mitä lähdettiin ekan peliin heitä vastaan. Että, 7-2 voitettiin kotona ja varmasti tulee kovaa kotona ja Tepsiä koitetaan vastata siihen. Ei nyt olla hirveästi mietitty sitä, että ollaan vasta tätä peliä mietitty. Tuossa on ensi viikon aikaa, kun on juonia sen suhteen. Happeen nousi jo sarjataulukossa klassikin ohi, niin miten kuvailisit tätä teidän joukkueen suorittamista tällä kaudella niin kokonaisuutena? No, ollut nousujohteinen, että olen tosi tyytyväinen niin kuin siihen, että miten ollaan pystytty niin kuin, ottaa pisteitä ja niin kuin, ollut tosi hyviä pelejä ja ollut sitten vähän heikompia pelejä, mutta ollaan pystytty raapia pisteitä koko ajan niin kuin, tosi mallikkaasti ja varsinkin siihen, kun pisteistä pelataan tässä sarjataulukossa, niin olen tosi tyytyväinen siihen, että kyllähän varmasti kevättä kohti kun mennään, niin on niin kuin asioita, mitä pitää vielä viilata ja petrata ja parantaa. Ja sen eteen tuossa arjessa tehdään paljon hommia, mutta kaiken kaikkiaan on tyytyväinen. Kiitoksia. Kiitos.